katoaa, kun lähtee. No, mene. Ettei tuu tuota taas keollaan reikä niinkö edellisen tuota uuden puskurin muovin kanssa. Mehto lensi tuossa. Huomenta vaan, tiistaa aamu 04:53 paikallista aikaa. Ja joo. Tää on jäikkä tietty hienystä. Sitä piissa. Eilen oli ihan täys päivä ja eihän nyt kuin parikymmentä minuuttia vaille tää kokonaistyöajasta. Sitten luvallinen lepoväli. Ei kun on the road again. Jos mulla on tukkia nyt sen verran tiellä ajassa, että jos tuota antaa ne tukit ja kävis kippaamassa tuo sahalle, se on tuossa olisiko 35-40 kilometriä. Käyvä viemässä ne mäntytukit siitä varmaan tuota sais kuvattua purkuhommankin siinä on kaveri ajakoneetta. Miten tapahtuu niin purku nopeasti? Siinä sahalla on semmonen konemies, että ei joka sahalta löydy. Sen voin niin sanoa. Tänään se voipi tulla tuota semmonen päivä, että ne alkaa tuota polanteet löysää komradion päälle. Kuuluu, jos siinä ei ottaa liikettä tuossa tuulivoimapuiston tiellä. No joo, katsotaan vaan minkälaista vilmiä saa häntä lepäämään. On varma, että isoja autoja, kun ei tule vastaan ja tuolla leveällä pätkällä ja suorilla, niin sittenhän se sattuu kurvissa ja sillan kohdalla, kaiteen kohdalla justiin. Se on niinkö satavarma juttu. Täällä alkaa tuota sahalaitos näkyy.
Joo, tämä on harvoja paikkoja, missä enää on se perinteinen vanha tyylinen keppimitta. Niitä ei enää, toinen sahatulo, mikä näillä on, niin siellä jo kameran mittaus on. Niin. Täällä saapin vielä ihan oikeasti niin kuin mittamiehen kanssa asioihin. Muutenhan ne hoidetaan omikseen tietokoneella melkein joka paikassa kuorman mittauksen. Mukavaa, kun on tämmöistä vähän vanhan tyylistä meininkiä. No joo, katsellaan mä tuossa vähän myöhemmin. Thank you.
No joo, siinä vaihdettiin vähän kuulumisia. Miten menee? Monen viikko on käynyt täällä. Niin. Piti vähän aikaa porista siitä. Kysyin minä, että haittaako se mitään, jos minä tuota vähän filmin pätkää tuota tein YouTubeen, niin se, että eihän oo rannettu. Laita vaan. No niin, nyt se on tuota. Puretaanpa tuosta tietokoneelta tuo kuorma. Ja joo. Ja minä nyt tässä sen kummempaa tietoja ala tästä lapusta näyttämään, vaan että semmoset siihen tulee mittatulo. Siinä on ensin tuo LTG, niin siitä nähdään pankkojen ala- ja ylälevyt. 231 on alhaalta auton pankkaa, ylhäältä on 252. Sitten on kärryssä on alhaalta 240 ja ylhäältä 254. Takanippu on alhaalta 240 tietenkin ja ylhäältä 258. Sitten näkyy, kun korkeasti on ollut puuta nipussa. Tuo seuraava HJD Höyd. Ja sitten pittuus on tuossa viimeisenä nuo neljä piste nuo lukemat, ne on pittuuksia sitten. Sitten näkyy fast volume, eli se on niinkö, mikä on ladonta. Ladonta tuolla, eli kuorman tiiveys. Mitä visumman kuorma ja siistimän kuorman teet, sen isompi lukema tuohon. Se on yleensä on tuo 64-65, ja sitten oikein kun timpraa on semmoisen näyttelykuorma, niin 66 saattaa olla tuossa. Ja tuo vissiin tuo seuraava, onkohan tuo, se tarkoittaa niinkö, jotta on raakiprosentin tyylistä, minä en ole oikein näihin perehtynyt kaikki. No ei se tää lähtee hakemaan uutta.